hyvää huomenta. Se olisi nyt lauantai. Onko se lauantai? Kuusipäivä lauantai on. Mulla alkoi eilen loma. Jee. 3 viikkoa mä oon lomalla sitten. Ja jos tausta näyttää oudolle, se johtuu siitä, että mä oon äitin luona. Ja mä oon asunut täällä nyt viikon, koska mä vein mun tavarat sinne Suonenjoelle mun uudelle asunnolle. Mutta mä en vielä oo kerinnyt siis niitä purkaa näitä tavaroita ja mulla oli vielä tää viikko töitä, joten mä olin täällä Kuopiossa tän viikon. Mulla ei nyt pari sunnuntain tullut videota ihan sen takia, kun mulla on niitä muuttojuttuja ja kaikkea. Joten nyt sitten oli tarkoitus laittaa suosikkivideo viime sunnuntaina, mutta mä nyt laitan sen sitten todennäköisesti ehkä maanantaina. En uskalla luvata, mutta se riippuu ihan siitä, miten mä niinku löydän sieltä uudesta kämpästä kaikki ne suosikkijutut, mitä mun pitää näyttää, koska se on niinku niin kaauksessa, että ette usko oikeesti. Joten tulossa kyllä kuitenkin suosikkivideo hyvin pian. Sitten mä kävin eilen töiden jälkeen tuolla matkuksella DNA-kaupassa. Mä kävin tilaamassa uuden puhelimen. Vanhassa siis ei ole oikeastaan mitään vikaa. Ainoa, että muisti alkaa olla täynnä ja se välillä vähän pätkii. Niin se yrittää jotain sammuttaa sovelluksia, niin se aina vähän jumittaa tai jotain tällaista varmaan, koska se muisti on niin täynnä. Ja niin, mä oon jotenkin niin kyllästynyt vaan siihen, joten mä sitten tilasin sen iPhone 6S Plusan. Se on ihana, se on niin iso. Mä tilasin sen vielä semmosen rose goldina, mikä on varmasti oikein sype. Se tulee ensi viikolla, joten mä käyn sen sitten hakemaan ensi viikolla joku päivä. Riippuu minusta tulee. Ihanaa. Uusi puhelin, se on parasta. No nyt mä rupean tekemään tälle Facelle jotain, koska mä lähtee käymään vähän kaupungilla ostoksilla, ostamaan muutama juttu. Ja ehkä jonnan kanssa käymään kahvilla. Ja miesillä aikaa koirat tonne Lauralle, kun se on tullut yövuorosta, niin se vaan nukkuu kotona. Ja joo. Illalla mä oon lähdössä sitten tonne kaupungille. Kavereilla on keikka Henkassa, niin mä menen sinne. Ja varmaan siitä jokin muuallekin. Joten täytyy pestä ehkä hiukset vielä ennen sitä. Nyt meikkiä. Mä jaksin mennä sitten ehkä turhan aikaisin odottamaan sitä. Ja kun pitääkö käydä ostaa rintsikoita jotain muuta, mutta mä ajattelin, että mä katson vielä Soellan vlogin ja sitten lähden. Mulla on tämmönen rotta täällä sylissä. Olisiko sä äsken hirveän kohtauksen, kun se on nukkumassa peiton alla? Käytävästä kuului koira haukkuminen, niin se hyppäsi sen peiton sisällä vielä tuonne maahan, että se oli paniikissa. Voi pientä. Kohti päästä Laura luo hoitoon. Laura asuu siis tuossa vieressä rapussa, niin ei tarvitse pitkälle viikkoa. Nyt mä alan lähtemään keskustaan. Täytyy vielä etsiä konssit. Ne on jossain täällä. There you are, my friends. Haha. Nämä vielä jalkaan ja... mä en oikein tiedä, kai sitten pitää nahkatakin laittaa. Hankalia nää tämmöset kesäpäivät, kun ei oo niinku kuuma eikä kylmä. Mä oon kävelemässä kaupunkiin. Yleensä aika
hyvät lureet on siellä, joten looking forward to this. Jure on tullut tänne ja Maikku on taas. Niin Maikulla oli viimeksi kamera ojossa, kun oltiin Kason kanssa sillä jäljellä, niin ei uskaltanut vilkkuu. Ja helmet kaulassa. Viimeisen pienen. Nyt me lähdetään johonkin. En mä tiedä mihin me lähdetään. Lähdetään johonkin. Ostatko sen ulos? Niin. Vihdoin se. Mitäs siellä on? Niin. Oskaa. Ai se oli pomppulinna. Viidänkö pomppulinna on se? Saako se mennä sinne? Saura, käymäänkö sinne? Minkä ikää sille se on? Herrekuut, se jos puttoo sieltä koko lapsi. Käymäänkö sinne? Mennään tuolta kierrä. Oh my god, minä en uskalla pelottaa. Onko se vähän kovaa? Tultiin ihan kofehauseen kofbeelle. Ja Maikku tuli pullalle. Mm. Onko hyvää? Maikku. Onko hyvää? Nyt me olemme se hissillä Miinman parkkihalliin ja lähdetään hakemaan autoja ja viemään Maikku Emmalle ja sitten lähdetään ehkä käymään City Marketissa ja sitten tullaan takaisin tänne kaupunkiin. Oliko selvä selitys? Selvisimme autoon. Elikkä tosissaan. Olemme tässä autossa nyt istumassa ja lähdemme tästä nyt kurvailemaan. Lähdemmekö kurvailemaan? Kyllä, lähdemme. Tässä se on turu. Nyt päästään pois. Katsomme. Kyllä. Näin se on. Ai, mä kääntynytkään näin. Rakkaus. Niin, ja vähän shoppailin sieltä juttuja. Tarpeellisia totta kai. Kaikki. Kaikki näistä on tarpeellisia. Aina meillä on. Aina. Ja mitä on tarpeetonta? Siis me ei päästä täältä kyllä nyt ikinä ulos. Mitä mieltä se Maikku on tästä asiasta? Ei varmaan. Maikku sanoi, että lopeta. Niin. Jore meni hakee Maikun tavarat. Mä yritän pitää Maiku hereillä. Ei se nukahan vielä tähän autoon, vaan nukahtas vasta sitten niitten omaan autoon. Vai mitä? Miten Maiku? Nyt on tuima ilmeisen. Yes. Mä vihdoin löysin tän. Ottakaa. Sokkarilta tän. Tän on ollut loppumyyty siis niinku aina ja aina ja aina. Tän yksin contour kit. Ja nyt se oli vielä tarjouksessa 20. Ostin sellaisen myös Lauralle, kun se on pyytänyt multa jotain kontorjuttua. Kiitoksena siitä, kun se on hoitanut koiria niin paljon tällä viikolla. Sitten ostin sen myös Lauralle ja myöskin pitää Lauran kanssa katsoa siihen sitten. Pitää katsoa yksi luku. Lauran kanssa katsoa siihen sopivat siveltimet, koska Lauralla tuskin on niitä. Mä en tekin yhtään hahmota ikinä tästä kamerasta, mä aina katson itteeni tästä. Weird. Sitten mä ostin myös tän, tääkin on ollut aina loppuun myyty. Tää translucent powder. Niin tää on kuulemma tosi hyvä. Toi mun pomo sanoi, että tää on ihan niinku super duper awesome. Joten nyt ostin sitten tänkin. Kiva juttu. Sellaista. Sitten mä ostin jouluvalot Anttilasta. Koska Anttilassa oli... Mihin mä laitin tän? Ei pysy missään. Tämä mikki potka. Anttilassa oli -40 kaikki tavarat melkein. Niin mä ostin sieltä jouluvalot, jotka mä yritän asentaa jotenkin sit mun sängyn yläpuolelle. Pitää katsoa miten se toimii. Jos ne ei toimi siihen, niin mä laitan ne sitten ehkä ulos tai johonkin. Mutta sain ne aika halvalla, kun ne oli kuitenkin joku 30 euroa, niin ne oli sitten joku 15 euroa vähän yli. Joten hyvä löytö. Vieläkö se hereillä? Oothan sä. Vielä se on hereillä. Hyvin tuimalta näytät edelleen. Jees, me lähdetään tosiaan käymään sen sittarilla viemässä Maikku sinne. Ja me todennäköisesti käydään sen sittarissa äkkiä sisällä katsoa, onko siellä minkälainen meikkitarjonta ylös. Ja sitten me käydään vielä sokkarilla. Sitten mun pitää mennä pelastamaan Laura niiltä koirilta, kun ne on ollut siellä aika kauasti. Sitä tarvitsen koko päivää kahtoa. Chilleen. Se on kuitenkin tullut sieltä yövuorosta, niin varmaan uniikin maistus. Mä ostin myös ton uuden sen ripsarin, siis mikä mulla on se vanhakin, sen Maybellinin sen hyvän. Koska mä oon käyttänyt niin paljon sitä, ettei se vaan lopu ja että sitten kun mä asun suonijalle, niin mä varmaan sieltä saa sitä, niin että sitten että mä saan sen jostain. Niin mä ostin sen sitten tuolta. Ja myöskin mä ostin Duroin meikkisiveltimen. Siis ihan uskomatonta on se, että se sama sivellin maksoi Sokoksella jotain reilusti yli 10 euroa, siis jotain oikeasti niin joku 15 euroa ainakin tai enemmänkin. Ja se maksoi tuolla niin 7,90. Mä olin silleen, what?
Ja sit kun ne on nimittäin ihan se kahvi ennen Duroin lomperisiveltimet, ne häivytyssiveltimet, niin mä ostin sit sellasen. Mulla on jo yksi sellainen, niin ostinpa nyt sitten toisenkin, niin kiva laitella niillä sitten. Joo. Mä ajattelin katsoa, onko City Marketissa Sleekin, onko siellä joskus on Sleekin meikkejä. Jos siellä olisi niitä, niin olisin very happy, koska mä tarvisin uuden sen solstisen highlight-jutun. Ihan vaan sillä, että se ei tota, että jos se loppuu se mun, mä en tiedä mitä mä teen mun elämällä sitten. Maikku, vieläkö se hereillä? Oi, nyt se ottaa nukahtaa, pitää ruveta herättämänsä. Nyt on Maikku palautettu! Me ollaan irti. Me ollaan irti, on nimittäin peto irti tässä hommassa. Kyllä kun myötällä autolla ajetaan, niin on nimittäin kyllä sinne. Äsken tehtiin semmonen käännös. Kyllä oli semmonen P-käännös, niin mitä sinä sinko? Lähdetään tuota... Siis... Käymään vielä... Mis atus? No niin, tarvitaan. Me lähdetään vielä käymään tuossa... Mä snarttamaan, kun se oli kahtavaa. Keskustassa vielä pikaisesti kierroksella. Rintaliivejä. Rintaliivejä! Minä ostin tällaiset räpsyräpsyt, ehkä laitan ne tänään, en vielä tiedä. Sitten ostin vähän myös näitä smurfi... Mikäs tämä kuitti on? Smurfisuklaita vähän, jotka varmaan sullaa tänne, kun täällä on niin kuuma. Laitoin nahkatakin, mikä oli ehkä virhe, koska tänne paistuu, mutta... Ei ole reisevaa miehillistekstää, tässä ei siis tule mitään. Mutta joo. Katoin vähän te Kardashian meikkejä, mutta en sit kuitenkaan ostanut mitään, koska... Vähän mitä kokkelin kätteen, niin ei ollut niin hyviä, kun maksoi kuitenkin aika paljon. Mitä kuittia siitä täällä lompakossa sieltä. Kyllä tultiin sekkoilemaan tänne. Onpa ihulla sormus. Kyllä minä katoin kanssa. Se on ihan... Tunti tässä sokokselle vielä. Tästä sitten kotiin. Tiipä tissiliivi osastuu. Mä tulin tähän Lauran luo vihdoin. Mutta Laura oli onnellinen lahjastaan, eikö? Hyvä, se lohdutti hieman. Ruvetaan tekemään tästä herkkupatonkeja. Juicy, juicy. Herra taitan täällä onnellisina poikana. Joo, mitähän mä tähän laittasin? Mä toin omaani vähän kinkkuartakolevit, että hei, älä nuole niitä kurkkua, sipulia, paprikajuustoa ja sitten vielä tätä. Elämänmullistava majoneesi. Hei, anteeksi, voisitko pitää tätä? Tää on liian reunalle, että sitä on yli. Voi perhana. Minkä verran tätä laittaa? Joo, tää riittää. Ehkä se riittää. Tämä en kerro. Hyvä mörskä. Oho, oho. Perkele. Susta ei tule. Voi vittu. Minusta ei kyllä tule. Tämä on nyt tätä mun. Hei, se on ihan masterpiece. Ai. Mä en oo syönyt 3 päivän mitään. Eikö tän tiedä? Tosi ravitsava. Holha. Mä ajattelin näyttää teille, että mitä mä ostin. Osaan mä itse näytin äsken, mutta tässä on paljon kaikkea, mitä mä ostin. Täällä on aika paljon niin kuin muille tavaraa, kuten äitille hiusharjaa ja äitille samppoota ja värejä, mutta ei mulle. Sitten mä ostin just tän Maybellinin Last Sensationalin mascaran, mikä on tää maailman paras ever. Joten sen ostin ja sitten ostin tän Duroin häivytyssiveltimen, joka oli just tämän halva siellä Anttilassa. Ja nää on siis niin, oh, on niin pehmeä. Mä en kestä tämmönen. Todella hyvä lomperitsiveli. Sitten mä tein äsken sokokselta tämmösen löydön. Kun mun kaikki sandaalit on rikki, niinku oikeesti kaikki. Siis, mulla ei niinku mitään, niinku jos miettii farkun kanssa käyttää, niin gladiaattorit aina vähän vielä vammaisen näköisesti. Niin, mulla ei oikeastaan ole mitään hyviä farkkojen kanssa käytettäviä sandaaleita. Mun ballerinat on nyt niin rikki, niistä niinku hajoo kaikki ne käreet ja pohjat irtoa ja pohjalliset irtoa ja kaikki. Niin, nyt mä ostin sit sokkarilla tällaiset Unisa-merkkiset tällaiset kengät.
Ja nää on jotenkin tosi söpöt mun mielestä. Ensinnäkin, koska näissä on tätä kimalletta. Niin nää on jotenkin niin tällaiset nätit. Ja näissä on tosi pehmeä tää pohja, mikä on hyvä, koska mä en oikein pysty semmoisella kovilla kävelemään. Niin kuin esim. Converse, kun on tuskaset. Ja yksi syy, miksi mä myös ostin... Voisitteko lopettaa tämän riehumisen? Yksi syy, miksi mä ostin nää myös, oli se, että nää oli sikahalvat. Että lähtöhinta oli 100 €. Ja mä sain nää 25 €. Joten aika halpa. H&M:stä piti pari toppia ostaa. Toisen ostin tämän ihan tämmösen aika basicin. Ostin ihan vaan sen takia, koska tää maksoi 3 €. Ja tää oli jotenkin tämmönen söpö, vähän tämmönen pikkusen niin sinertävän vihettävän petrolisävy. Ja tää oli tosiaan 3 €, joten aika tämmönen basic edullinen. Sitten toinen paita, minkä ostin hoitamista, oli tää. Mä katsoin tätä, kun mä kävin hoitamista kahdesta tänään. Mä katsoin tätä ekalla kerralla ja sitten mä olin vähän silleen, no tää on kyllä tosi kiva, mutta en mä nyt ehkä kuitenkaan osta tätä. Mutta sitten kun Jonnalla oli päällä tämmönen valkoisena, niin sitten mä katsoin sitä koko ajan vaan sitä paitaa. Silleen, mun on ehkä pakko käydä ostaa se paita. Ja sitten mä kävin ostaa sen paidan. Elikkä tällaisen, missä selässä tällaiset ristikot. Ja tämähän siis maksoi vaan niinku 10, että... Ja sitten en halunnut mitään valkoista taas. Mulla on niin paljon valkoisia paitoja. Niin ostin tällaisen söpön vihreän, minkä väristä mulla ei olekaan. Kinasta ostin pari juttua. Ostin tämmösiä hair bubbleja, koska nää oli niin söpön värisiä, vähän tämmösiä metallihohtoisia pastellisävyjä, niin tosi kivoja. Ja sitten ostin tällaisen topin. Ostin tämän vähän niinku iltaa varten, että mä laitsin tämän tänään päälle sinne henkkaan, mä en vielä tiedä laitanko mä. Katsotaan. Tällaisen nyöritopin harmaana. Niin tää oli kyllä tosi kiva. Ja varsinkin koska tää on selästäkin niin näin paljon auki, niin tää on jotenkin joku juju vähän tässä. Ostin vähän alkkareita. Ja ostin uuden punaisen ruutupaidon. Se on ollut pitkään jo mun listalla, mutta mun on äärimmäisen hankala löytää semmonen, mikä ei näytä semmoiselta hirveän pieneltä kittanalta. Mä en niin tykkää semmoista, se pitää olla vähän oversize. Mutta nyt oli sitten tullut Dividedille tällaisia, missä ihan isot ruudut ensinnäkin. Ja mä otin tämän 36, niin tää on vähän reilumpi. Tää on jotenkin nahkatakin kanssa niin täydellisyyttä aina tällainen ruutupaita, joten ostin tämmösen uuden etsuripaidan. Tää käy 15 €, joten oli aika cheap. No sit mä ostasin siinä matkalla vielä, kun mä ihastuin tuohon väriin, niin mä sovitin tän väristä maksimekkoa, niin sit se väri oli jotenkin niin nätti, että sit mun oli vähän niinku pakko saada joku paita sen värisenä, koska mä en ostanut sitä maksimekkoa, kun sille ei hirveästi käyttöä. Joten mä ostin tällaisen crop topin, mikä on tämmönen ihan vihreä. Ja tää oli niin söpö, että oli pakko saa. Mä olin hullusti tähän vihreäseen vaan. No sit mä ostin vaan rintsivät. Siinäkö ne oli? Siinähän ne. Eli ei näytänyt kuitenkaan niin paljon ollut ostoksia, mutta en mä kyllä lähtenytkään mitenkään hulluna suppailemaan. Lähden suihkuun ja... Pitäis yrittää keksiä, mitä pitää tälle letille illalla. Nytpä mä kävin pesee hiukset. All natural vielä. Mä yleensä aina teen tälleen suihkuun jälkeen, että mä kampaan kaikki taakse. Loki-lookiin. Ja sitten mä katson, mihin mun jakaus tulee. Ja sen mukaan sitten ensin. Mä laitoin tämmöset mukavat kotivaatteet päälle. Oli pakko laittaa tää tälle, ettei mulla vaan tuu kuuma, koska sitten mä uusiksi suihkuu. Mä en haluu. Ja nyt mä meinasin, että mä keittäisin vähän kahvia. Mä niin tänään yhden kupillisen siellä koffarissa, joten let's make some coffee. Sitten iltakäyntiin vähän mansikkakääret, torttua, kahvia ja tottahan toki Stranger Things. Mulla on vielä 3 jaksoa kattomatta. Niin. Edelleen Stranger Thingsiin. Toinen jakso menossa. Hiukset jo föönasin, muuta en niille vielä tehnytkään. Ja kohta pitäisi ruveta meikit laittaa, kun kello on niin jotain 7 jo. Ja mun pitäisi olla periaatteessa valmis 9 jälkeen.
I think I should do something, ja ne sitten vie vaatteet tarkalleen. Nyt täytyy sanoa, että mun meikit onnistui tosi hyvin. Tai niin jotenkin nää kaikki, toi yksin kontorkit on jotain parasta ever. Ja nää ripset on niin hienoja. Ihanaa. Nyt mun pitäisi ruveta ehkä tekee jotain hiuksille. Ja myöskin ehkä pikkuhiljaa päättämään, että mitä mä olen päälle. Nyt on hiuksetkin jo laitettu. Ja äiti tuli tänne vahtimaan poikia. Ja pitää vielä huulimeikki laittaa ennen lähtöä, mutta mä nyt päädyin tämmöisiin ihan tylsiin vaatteisiin. Ei ollut muutakaan. Nää ja konssit ja nahkatakki päälle. Ja näillä mennään. Problemon puuttes. Mä nyt alan olla ready to go. On konssit ja mä nyt päädyin sit näihin vaatteisiin. Mä arvoin tossa 5 vuotta, että mitä laitan. Ja mä nyt lähden näissä. Kainaa käy. Tää paita on vähän semmoinen, että lähtee karkaamaan tänne toiseen suuntaan, mutta josko mä saan sen jotenkin hallittua. Ilman, että vilauttele. Nyt mä taisin ottaa Jenulle, että lähdetään käveleen. Olemme saapuneet kohteeseen. Jenu on täällä jatkoja. Silleen niin kuin menossa huomenna. Huomenna live. Hello. Hello, hello, hello. Kaikki me tota, käytiin tuossa, missä me käytiin kuvaa. Apteekkarissa Henkassa. Ja nyt me on päädytty tänne ja tattu tulee tuota. Pitääkö se OP-pari? Ei. Hei. Ja no niin, saa nähdä milloin tästä kotiin mennään. Ei kiinä. Minä haluat tietää. Voitko puhistaa mun kengän? Me ollaan täällä jossain pusikossa ja mun kengät on jossain paskassa. Minunkin! Ja myös Jenun, mutta mun kengät on valkoiset. Vittu. Jenu. Seista on ihan kuiva. Älä revii sit. Mun kengä. Are you ready to face the world? Tänne vaikka pyyhkiä. Hyvä idea. Joo, me päätin puhistaa nurmikkoa, mutta mun kengät on kyllä niin paskas, että en ole kyllä varmaan onnistunut, että mä ikinä. Onko tää niinku hyvä idea tää? On. Kato miten puhas. Kato miten puhas. Oota. Oh. Oh shit. No. Ihan tarpeeksi hyvä. Kello on 5:30 ja mä oon kävelemässä tuohon äitin luo. Tää venähti taas tää ilta. Ja mä en varmaan, että lähdetäänkö me niinku suoraan Suonijoelle. Vai nukutaanko me muutama tunti ja toivottavasti lähdettäis toiselta Suonijoelle, koska olisi niin kiva, kun vois vaan nukkua pitkään sitten omassa sängyssä. Tsekko heti kyydissä. Lähdetään ajaa nyt Suonijoelle. Omaan kotiin. Nukkumaan. Omidaboid. Musta tuntuu, että tää vlogi alkaa tulla päätökseensä. Mä oon siis niin väsynyt, kello on jotain. Mä en edes niinku oikeesti tiedä, se on ihan niinku liian paljon. Kello on 7:15. Ja mä oon myös nukkumaan.
Että hyvin menee. Mut siis mä tein pedin vielä tänne mun olkkariin. Niin, ihan sillä tein pedin tänne, koska tää mun makkari näyttää tällä hetkellä täältä. Tässäkin niin tän roinaa ja tossa on toi mun saakelin kallis lamppu. Ja mä en tiedä mihin mä laitan sen, niin että mä en riko sitä. Niin mä annan se olla tossa. Ja tossa on myös mun lasivitriini, minkä annan myös olla tossa, että mä en riko sitä. Joten siksi mä ajattelin, että parempi ehkä antaa tän olla huomiseen tässä näin. Ja tässä on tätä roinaa, tässä on tätä roinaa. Ja täällä on myös ihan hirveästi roinaa, mutta mä nyt mahun tuohon ainakin nukkumaan. Ja silleen. Ja mä nyt ajattelin, että mä menen tästä unille. Loki näköjään ei halua mennä unille. Vai mitä? Se on teidän uusi lelu. Ota se. Paitsi laitanko nukkumaan. Jos et tiennyt. Jos ette vielä nähnyt tätä mun supersöpöä mörriä, niin se on ihana. Mä ostin sen Ikeasta. Se on niin söpöä, se vaihtaa väriä. Se voi ottaa vaikka yöllä vessaan, jos tarvitsee valoa. Ja sitten kun painaa toisen kerran, niin se jumittaa tähän väriin. Sitten painan sammu. Suosittelen. Mä ostin Ellalle ja ei tule kans tällaista. Tää käydä viemässä sen huomioon niille, niin Ellalle tuu hakee niitä ehkä. Mä luulen, että tulee. Mut kuitenkin, niin sellaista. Joo. Jos tykkäsit tästä hyvin sekaavasta blogista, missä on hyvin sekaavaa materiaalia, niin laita peukkua ja tilaa kanavaa ja yms yms. Ja suosikkivideota tulossa heti, kunhan mä saan vähän purettua näitä tavaroita ja etittyä ne mun suosikkijutut täältä. Niin sit mä laitan suosikkivideon. Mut joo. Jatketaan tästä eteenpäin ja palataan astialle. Moi moi!